Rible level! Koska me voidaan toistaa näitä saman jakson jatkuvasti. Niin joo, mä oon loppuun. Au! Bitch, you bastard! Mä en sun perhikin. Okei. Okay. Toi oli hyvä, toi oli elementti. Mä sä rikki. Joo, mä menen tänne uikuttaa lip. Saatana koira. Hän kutsui veneen luokse. Älä! Pidä kyytiin. Perkele. Tuut. Mitä vittu? Millä toi menee noin nopeasti? Varmaan kun molemmat painostat. Ai. Aaps. Mitä mä tein? Mitä sä teit? Päätit tappaa. Hei hei. Hei. I'm good in here. Aaps. Selvä. Mitä minä sanon? Oh no! Oh no! Oh no! Meillä käy huolesti. Mä kuolikin. Niin minäkin. Okei, okay, hyvä. Ei minä kuule itse. Käyt sä hakeessa. Ai niin se on mä! Mitä sä teet? Mä menas, koska sä menet sun tohon. Oh no, oh no! Oh! Kiitos! Mä tallaan sun hukkuvan ruokarin päällä. Mä en edes tarvinnut sua. Ei mä voi heittää sun tonne. Ai, mitä hittoa? Mikä tää on? Tuu tänne. Ai se pystyt kiipeillä. Logiikka! Hei! Ei vaan! Tule tänne minulle! Mikä su... Ei jumala! Mä oon pelkkä pää. Mitäs me heitäis? Juu, heitellään vaan. Ei nää, siis ei auta mitään. Eli sä pitää varmaan tätä... Oho! Mä heitäis... Mä vaan autos. Oh! Liusissa! Jep. Mitä siinä tapahtuu? Hyppä tänne! Tule tänne! Mä autan sut ylös! Tule poika tänne! Hoppa! Isä! No niin, nyt se päästä. Aa, katos vaan. Jee! Jumalauta. Vaska jätkä. Voi niin. Okei, pitäis nyt työtä. Moski sanoi. Oh man. Oh man! Mitäs tässä? Ai vaa! Yritän nyt! Koko itses mies! Koko itses mies! Ai jumalata! Ai ai ai! Se on niin tyhmän näköistä! Vitu tyhmän näköistä! Ai hyvin! Koko itses puppe! Koko itses puppe! Ai saatana! Ai niin, pitäis muu... Hei, tuolla on jotain! Joo, varo! Mitä se on? Se on joku tota... Hei mä keksin! No. Kun sä hyppäät, niin sä hyppäät tästä näin. Niin sit mä hyppään, ja sit kun sä läskeet mun pään päälle, niin sit hyppäät uudestaan tuplaantuu. Okei. Okay. Just noin! Miten? Perkeleet oli tyylikäs! Jumalauta! That's insane! That's insane! No, tää löytyy lisää näitä. Timangeli. Tuol muuten... Just näin! Kyllä! Kaikki! Kaikki! Siit high five! Niin! Jumalaut seisoms. Bang bang bang! Se leimaa tulee. Mut ei tuu aika leimaa vähän aikaa. Miksiköhän? Me nautitaan tästä. Miks mä oon... Sulla on niin tyhmän näkönen. Joo, mene sinne. Se on tommonen vitu poker face naama. Niin onkin. Se vaan niinku möllättää siitä. Vitu pokerin naama. Ei. No onkin. Ai saa. Onks täällä jotain? Ei. Mikä toi? Toi on? Yks silmä! Tapas se! Yritä! Mitä täällä tapahtuu? Ui helvetti! Vittu kun mä oisin lennyt sut vielä tänne alas. No niin nyt se! Ei sitä pysty tappaa. Oi! Vittu Miina. Oho, hei noppa tois pystyköhän näitä. Alas! Alas ja sit hei B-tä. Alas ja B. Aaaa, katsos vaan. Oi! Aha, mitä siellä on? What? Mitä sä teet? What is this? Mitä tää tapahtuu? Jetpack. Oh man! Exit open. Ai ai. Fucking up chances! Au. Ne on tuollakin, mutta mä en päässyt. Noni. Yeah!
tonne. Pää, pää, piipipi, pää! Aivan päästi pois. Onko sulla? Kain. Mikä toi on? Mitä noin jutut oli tuolla? Siellä oli jotain eläimiä. Mä tiiän. Si- Vitu, tää on randomi. Se mä ollut tällä joku bonuskenttä, mutta se niinku häh? Timestamp. A plus plus. Oi jumala, on toinen. Toinen meillä on muuten noin timangeja. Katsotaas vähän. Mistä ne näkee? Mulla on 47, sulla on 55. Hei, mulla olisi 10 rullaa. Aaaa. Mä saisin jotain juttuja. Tota, no, vedetään tää. Joo. Pum-ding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 -
Ei mitään kiiret koko päivä aikaa. Niin, kuo vaan meet 9 sekunnissa. Katsotaas. Fuck you, cat! Oh man! Kissa hakkaa mua. Kissa? Mä tapoisin. Okei. Okay. Sähkö. Ui, helppo. Wow! Mitä? Mitäs? Lip. Kutsu sen alas. Tule laivaani. Tule laivaani. Mä en tykkä tönäisen sit tuolta näin alas. Oh! Se oli hieno. Koreografi. Koreografi löit mua. Joo. Haluis tästä. Hieno. Moi. Up we go. Hoplaa. Täällä mä odottelen sua, ei mitään kiire. I'm just a mushroom. Hei! I'm just a mushroom. Joo, pitää panna nappia. Oh no, wow! Mitä vittu tässä tapahtuu? Okei! Mitä sun vittu tullut tänne? No en halua tulla sinne. Pakko kai sun tulla. Joo, nähtävästi. Okei. Nyt sä menet siihen. Ja panna. Booster button! Ja nyt se pääsi tonne alle. Oh! Oikeastaan pääsi. On tossa nyt hetki. No niin, joo näin, nyt tuu tänne. Joo, nyt mä hyppään tähän. Joo, sit mä pääsen kiertää sieltä. Oh man! Oh jei! Oh. Mä teen sulle tien. Joo. Oi! Tää voi. Vaanko kerran get? Voi peijon. Voi peijoni, minkä tei? Beijons, beijon. Ari. Baket. Oh. Exit open. Tää on jotenkin pelottavan näköistä täältä. Entä täällä? Oh man. Hyvin juttu. Just taas toi niinku. Nyt mä oon vittu täällä ju. En ookaan. Ui ja se oi! Ui! Ei ollu ees lähellä. Ei ollu ees lähellä. Oi, mitä mä sitä tehdä? Seiso vaan. Okei. Hyvä. Mä nappasin vielä se. Mitä toi helppo tarkoittaa? En mä tiedä. Okei. Kato! I'm a rocket boat! Mä menin exittiin! Ei! Ei! Pääsin mä pois täällä! Kussekkaa! Oh-oh! Spageria! No mä kittin. Vittu! Fuck man! Se oli mun syy. Mun syy! Sun vika! Se oli mun vika! Sun vika! Jätkä sabotoi meidän peli! Saboteur! Saboteur! Tulee miehäs pelun ja se kauppis. Mun vika! Vittu spelunkia se kauppias. Paha mies. Oh shit. Tää ei ollu hyvä. Ei niin. Mitä? Kuolin sähkö. Niin mun pitäis varmaan heittää sut. Hopla. Onks mun täällä ottamassa kiinni? Hui helvetti, et on liukasta. Joo, sä vähän liukasta. Eikö sä pääset sinne? Hyppää. Joo, mä menen tonne heti kun... Ota vaan se... oikee tilaisuus. Noo, hyvä. Come on! Tekis nyt sen sillan mulle eikä sano joo. Can't. Mother cunt. Ja nyt mä nappaan. Hyppäile. Veneeseen jo. Hei, totta! Totta! Hei. Hei. Tadaa! Sano, tadaa! Tidii! Mä oon päässä, en ookaan, tadaa! Yeah, yeah! Oh. Veneestä pää. Ja kuolin. Jälke kuoli siihen. Joo. Mä tönnös. Siihen ja... Sitten mennään koolaan. Hoplaa. Mene nyt! Ai niin, pitää ottaa kissoja! Kissoja! Hooru! Kuolkaa! Mä haluan päästä pois tää! Futasin sitten. Futasin, joo. Futasin. Futasin. Futaa. Jäi. Okei, ihan. Joo, Aaron Hore. Aaron Hore! Aaron Hore! Ja Jenner också! Det är Aaron Hore. Bam. Flipperi. Tää on flipperi. En pysty vetää, kun mä oon täällä.
Pystytkö vetämään mua laivassa? Mä en pysty en. Tadaa! Siinä on pitu pokerfessalla. What a pro. What a pro. Give it to me, baby. Joo, mene sinne. Tuut, tuut. Mitä tää meni nyt vitu nopeet? Mä en edes koskenut mihinkään. No ei se sitä kautta, niin mä menen. Oho! Shit, sieltä ammutaan kovaa. Siellä ammutaan nyt tulisia kärpiä. Au! Pääsin tänne. No okei. Okay. Oi sä! Au! Periskeles! Mitä vittu mä en spawnasin? Au! Uh-oh. Miks sä oot siellä? Mä en oo. Joo. Oikeas, aika vittu huono idea. Mä oon täällä niinku... Mä sain lankakerran. Mä oon niinku oikein huolella kusees täällä nyt tällä hetkellä. Noni, nyt mä pääsin tästä. Hyvä. Jee, mä lankkari hei. Mä menen tänne. Jäbä. Mä en usko tulla. Tupa. Woo! Mielenkiintoinen. On kyllä. That is le interest. Le legendary. Pustusta. Se on double Isaac Hadouken. Ouchies. Mä tuun täältä tällaisella. What the tom. Hoppa. I will murder you. Puttuuks mä jotain? Salalla jotain? Tuolla olisi jotain. Mitä on tonne tästä? No täältä. No täältä, tietenkin. Oh, vaan. Pitäis mennä aika paljon taakse. Vitu. Oto. Ei me niitä niin paljon tarvita. Ei niin. Let's get the fuck out of here. Fuck out of here, man. Get the fuck out of here. Toi sun koiras on kyllä. Se on sympaattinen. Symppis koira, siis mulla on sanonut, että what up. Niin sun pit mölli face. Miks toi itkee? Sä oit niin iloinen. Mutta missä te kaksi? Fuck, man. Mm. Onks bossi time? Big boss. Tahan, olisiko se muuten nyt? Ai! Näin. Ovi. Kissa! Oh. Vanha kunnon kissa. Iso Mirrinen. Mitäs täällä on? Saanko räpsyttää sinne? Hello! Onko täällä ketään? Ketään kotonaa? Mihin meni? Mitä? Bye. Täällä. Tapahtuu! Hetkinen. Hei, tänne ylös. Ui, joku heittelee kanssa. Täällä on muuten... Oh no. Mitä meillä on? Jottu. Kyllä mekin osataan olla paskamaisia. Pärkkönä, siitä tuli Rorjuukeni. Jee. Mitä siellä tapahtuu? Kaikki kuolee. Meillä on muuten aikalimitti. Oh no. Huono homma hei. Tuossa on lisää kelloa. Okei. Okay. Missä on lisää kello? Tuossa on ainakin pyöri joku kello. Ai ei sitä saa. Mitä meidän täytyy tehdä? En mä oo tehnyt tätä peliä. Ai joo! Oh, vene tuli se! Vene on täällä! Meillä on vene! Ai mit? Mikä motskeen? Miks se on siellä? En mä tiedä. Se meni telepoille. Sinne niin! Wup! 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 Hei! Oi! PK! Oh, kiitos sun, niin mä pelastuin. Tiri-di-di-di-di! Au! Nyt hei! Hurry! Paima käsi kerran! Joo. Kissa! Mitä? Kuole. Kuoli! Missä sä oot? Mä kuolin. Ai! Kuolit mun. No niin, ylläri, että mä kuolin johonkin sun systemaattiseen. Mä olin kalkoonut sen hyvin. Hapla! Au! Kun on tuplautunut. Jep. Ja mä hukuin sen tänne. Mä hukuun, auta mua! Paudu! Meillä on 38. Mä en osaa uida koirat tyyliin. Mä osaan uida kans vaan niinku doggy style. Mä en osaa uida koirat. Et vaan. Mut sä oot mä kuulun. No, täytyy tuon mulkku hukku. GG. Mutta ethän... Oh shit. Sä osut tuoda tuolia. Mitä tää hyödyttää? Oh wait. Aa, sä pystyt niinku... Ai jaa. All right man. Heitä mut sinne ylös. Throw me. Mä en oo. Hupu nyt mut sitten. Throw me like the wind. Täällä ois pesä. Putang! Putang clan! Putang clan. Oh, kaikki on getit on saatava. Oh man! Säkin meni tänne. Yes! Ja sä kuol. Mitä niin kuol? Meillä on aikaa. Tää alkoi uudestaan. Kummitus. Au. Mä kuolin. Fuck man. Aika lukaa. Hop. Jäitä. Oh. Mitä nää kummitukset on? Tää käy kuin vanhoit tekijät. Joo. Vanhoit mummoa. Mistä me päästään tonne? What? Never mind. Mitä vittu tää tapahtuu? Mä oon jossain jumis. Noni. Hop. Noni. Mene nyt johonkin. Täällä ois... It's a pretend. Tää ei liiku. Ei vittu, fuck. Tapa itses. Tapa itses. Mitä mä tapa itteni? Joo, sä pystyt sit kato spawnautu tänne. No niin, kato niin. Kato nyt.
Kasama mä tuun. Niin vitu kovaa voit paudella ja mä en kuole. Kissa perkele. Kissa perkele. Kissu mirjäinen. Kuolema! Factor man! Sä oot niin, sun menee nyt vitut. Niin meneekin. Melkein pysyit hengissä. Yeah. Hand job. Noni. Ota sä se, niin mä otan hitit vastaan. Joo. Come on. It's from the bound. Täällä on taistelu. Titanien taistelu täällä. Joo. Mitä tää on? Titanien taistelu numero. Se on sitä hitausmäiskiä. Hitausmäiskiä. Oi, perse. Vittu. Hei, mä oon tässä näin, että sä läntäät mun jalkoihin. Okei. Okay. Okei. Okay. Just noin. Just noin ja... Ja mä tän paikkiin, mä pääsin. Yeah. Hyvä. Tänään, varo, mitä nää haamut tekee? Ne vaan chillaa. Mitä hauskaa. Nauttii kavereista. Taas meni puoli tohon. Pääsinkö mä spawnaa sinne? Juu. Kiitti pelin. Nyt tuota peliä kuin. Oi, valtikka! Hyvä. Mitä? Mitä tää tapahtuu? Tää kaikki taputtaa. Tää on sairas peli. Tää on vähän outo. Hei, nää nyt uusi Sonic on. Hei, myös. Uusi Sonic. Chapter complete. Ensi kerran pelin Surbrot.